No niin, morjesta taas. Tällä videolla perehdytään vähän tähän hamsteriin, minkä ostin torista tuossa viime syksynä. Taisi vähän jo lunta kyllä olla maassa silloin, kun hain tämän, mutta kuitenkin tuossa talven yli jo ootellut vähän tässä. Ja nyt alkaa vähän puista lehtiä tippumaan, niin pikkuhiljaa alkaa tämän kausi, sesonki. Eli itse ajattelin tätä niin kuin kokkella käyttää tuommoisen niin kuin lehen haravointiin tai ehkä lehtikasojen siirteltyyn lähinnä, että toimisiko se siinä. Talo on tehty koivumehtä, niin sinne sitä lehteä tulee ihan reilusti. Katsotaan, olisiko tästä jonkunlaista apua siihen hommaan. Tämän kannankin tuossa sisälle jo muutama päivä sitten ja poistin tuon kannen, että nähdään vähän mitä täällä on sisällä tekniikkaa. Toinen sarana näkyy murtunut noista alumiinisaranoista. Mutta tässä ihan ensimmäisenä hommana, niin tämä jo ottaa tämä säiliö tästä kyllä niin kuin pois painoa viemästä. Ei tarvi lehtiä kastella, ne ei pölly niin paljon. Ja toinen mikä pitää tähän heti alkku, niin testata, että toimiiko tässä nämä hydrauliikat. Tämä sivuharjahan tässä on, niin kuin, kun se nousee tuosta tuonne ylös. Jos sitä tarvii, niin voi laittaa tuonne. Mutta tuota me en tarvi tässä hommassa niin kuin ollenkaan. Tuo jo ottaa tuosta painoa viimeistä pois tältä keulalta. Tämä on onneksi tehty pikaliittimillä, eli siinä on molemmissa linjassa pikaliitin. Tuolla on toinen ja toinen on tuossa, niin tuon saa tavallaan tuon moottorin pois ja sitten letkut vaan vedetään tuosta silmukkaan, niin ei tarvi niin kuin puuttua tuonne. Mutta testataan nyt aluksi ihan hoviksi, että toimiiko se tämäkin moottori. Sitä voi käyttää johonkin muuhun projektiin. Niin tuolla on niinku tuo lattia, mikä kippaa sitten sylintereillä tämän tyhjäksi. Mutta tuon voisi poistaa tuon laatikon tuosta nyt ensimmäisenä pois. Pääsee vähän mukavammin noita letkuja laittamaan tuonne. Täällä on niinku kaksi sylinteriä täällä sivulla, millä tuo tyhjennysluukku avataan pohjasta. Ja sitten toinen piiri on tuolle harjalaitteelle ja tuolle sivuharjalle toinen. Niin tästä on niin kuin hävinnyt nämä suuri osa letkusta. Kaksi letkua tässä on, ne on noita sylintereiden letkut. Niin katsotte, jos löydettäisiin tuohon käypäinen pikaliitin. Ja sitten jos löytyisi tuosta omasta varastosta kaksi letkua vielä tuohon moottoripuolelle, niin päästäisiin niinku testaamaan, miten tämä toimii vai toimiko ollenkaan. No niin, kyllä siihen just letkut sai. Sylinterien puolella olikin valmiit letkut, siihen ei tarvinnut kuin yksi pikaliitin laittaa. Toinen oli valmiina. Moottoripuolelle tässä oli vähän omituinen tämä ei ole niin kuin R-liitin tässä. Siinä ei, tämä väli nyt ei ole ihan oikein, siinä on vähän teippiä laitettu ja tiukattu, että tämä nyt on palluun puoletta katsottaa, jos se nyt ei ihan hulluna vuotas saisi testattua. Nyt sen voisi ottaa tuohon konnessen kiinni ja kytken letkut ja katsoa vähän, että mitenpä se toimii. Sitten sylinterin puoli tänne samman, missä on tuo työkalukiinnike. Tässä on niin lähekkäin nämä pikaliittimet, pitää laittaa ensin tämä. No. Sillä painetta ottelua. Niin pitkä letku nyt. Se meni helposti. Tätä seurata, kun minä nyt en näe muuta. Tämänhän pitäisi pyöriä
Varmaankin tota niin kuin näin päin. Pyöriikö se? Tai tässä tuo pyörii. Pyörikö oikein se suun? Joo. Tuolla näkyy pieni öljyvuoto. Öljyvuoto tuolla. Kuten tuota löysällä. Joo, tämähän näkyy irti täysin. Tässä aina tarkistaa kaikki. Eikä ole, että kun sinne on paikalla, että se on tiukalla. Tämähän olisi vähän niin kuin valmis hommi. Tuo tosissaan kyllä joutaisi tuosta pois ottaa painonta. Moottori pyörii kyllä, niin se on ihan hyvä tietty. Tää taisi olla 50. Mistä se on tätä kostuna? 50 tuon. Heitetään tuosta letkut nippuun ympäri ja tuosta tappi pois ja tuo pois. Tää on joku vuoto ollut kyllä sen verran paljon paskaa täällä. Moottorin päässä. Tuossa on taas kirkas varmaan tuosta välistä vuotta. No, jätetään tää vaan tuosta ympäri. Ihan fiksusti tehty, niin sopi tuon pois käytöstä, jos ei tarvii. Turhanpa se siellä pyörii. Viemässä öljy. Tai se oppukessa tässä öljy juuri kuluta, koska se menee ensin tuolle moottorille ja sitten sieltä pallupiiristä tulee tänne. Tää siinä on tuossa tuo sama venttiili, mikä minulla on ohjauksessa, eli prioriteettiventtiili ilmeisesti. En ole sisääntulo. Tuo on kontrolli, portteli, se mikä tästä on määritetty, menee sinne ja loput sitten lähtee takaisin tankkiin. Noin. Kaikkea sitä tiellä. Kai tälläkin on joku tarkoitus on. Tämäkin mökkö on aika painava. Siihen sopii jonkun verran lehtiä tuohon sisälle laittaa, että tämä paino. Tavallaan korvanttu. Rekele. Joo, onhan se nyt vähän siistimmän näköinen. Enimmät paskat pois. Ylimääräiset. Niin paljon kaikki letkunpätkiä, vaikka mitä roikku tässä. Tuo on vähän vielä rumaa tuo letkuhässäkkä, vaan nuo nyt on ehkä väliaikaiset. No, tää on ihan mielenkiintoinen päästä testaamaan, kunhan vähän enemmän lehtiä tippuu, että miten se toimii. Ei välttämättä niinku ihan siihen, että niinku lähtisi ajamaan ja yrittäisi tällä saada haravoittuun kyyttiin, kun voisi se toimia, jos olisi niin kuin kovaa pinta, mutta kun on niin kuin nurmikkoa ja tuommoista. En tiedä, miten se tuossa kivituhkakentällä toimisi. Se voi poimia liikkaa sitä kivituhkaa. Mutta ainakin sille, että jos saisi niin kuin kasattu jollain lehtipuhaltimella tai vastaavalla ja sitten niin kuin imaisisi kyyttiä, kun olisi kippaamassa mehtiä. Kahattahan, kunhan vähän syksympi on tässä, niin me ei saada vielä jottu oottelemaan jonkun viikkoa, vaan teillä ei mene pitkään. Se tullaan seuraavana.
näyttää toimii paremmin kuin me kuvittelin. Mennään nurmikkokin lähteen mukana, mutta kyllä vaan kerevää. Ai että. Katsotaan mahtuisiko tää koko loppurivi nyt tuohon kyyttiin vielä kerrallainen kipposta. Positiivisesti on yllättynyt. Yhdellä vedolla kaapii aika hyvin. Se työntää tuossa eessä nyt. Tässä näet tässä samalla mitä tällä tapahtuu. Kokkellaan ilman tätä kuommu. Näkisikö sillä jotta? Pitäisi olla tässä joku tonne leheen irrottaja, että se niinku työntä se. Se ei oikein niinku, ei tarvitse vauhti tässä, se ei. Tässä ei kierroksi nosta tietysti lisse, auttaisiko se? Tää pitäisi olla ehkä vähän tasaisemmat maastot, kun sekin on tota. Tässäkin on tuonne pieni monttu, niin ei oo oikein. Ja nämä renkkaat, kun ne on tehty asfaltille, niin tässä heti kun hiekkaa oli, niin se tota kynti tuolla hiekassa repi pinnan tota. Tuossa kun oli lyhyt heinä ja tasainen, niin tuossahan tuo toimii niin kuin tosi hyvin tuon aikaan. Joo. Pitää vähän treenata tuota. Tää on ehkä ongelma siinä, kun et näet tänne. Tää on niin kuin idea, että tää laitetaan aina vaan kelluntaa vasten kovalla pinnalla ja ajetta. Ja se toimii siinä, mutta nyt ei oikein näe, niin se on vähän huono. Nuo pitäisi melkein poistaa nuo renkkat tuosta pois. Sitten niin kuin tuon varassa ja ei kyntäs niin kuin tuo. Saisi vähän niin kuin painattaa tuon perään niin kuin maahan ja keulla sitten niin kuin nostaa. Nyt kun sen tekee silleen, niin nuo painuu muahan nuo renkaat. No ei vielä tuomita, pitää vähän tässä kokeilla ja tota, testellä.
Hamsterin kokkelu lehtihommissa ei ollut ihan täydellinen menestys. Ensimmäinen veto niin näytti tosi hyvältä, että sehän kaappii kaiken. Kaiken ja tästä kanssa. Kyllä se niin kuin toimii tuossa. Pitää olla vaan tosi tasainen tuo paikka. Paikka ja tota, vähän modifoida pitäisi sitä, että se tässä nurmikolla niin kuin kulukisi. Pitää loput varmaan ottaa perinteisellä menetelmällä, ettei menettäisi päivä siihen, että tekee työkallu. Niin. Mutta ei sitä hylätä vielä ihan kokonaan. Sitä on kansan miettinyt tähän kauhan tavalla, että jos sitä ottaisi tuosta hamsterista sen harjakonneen ja tavallaan niin kuin, ja saranoisi sen tähän kauhaan, että se olisi tässä etupuolella niillä salmoilla sylintereillä vaikka se käpälät, että sen saisi niin kuin nostaa tuohon ylös. Ja sitten kun tuohon niin kuin tuota kasan lähelle, niin saisi laskea sen harja alas ja se imisi niin kuin taaksepäin ja tuohon kauhaan. Kun tällä ei ollut niin kuin itsellä tarkoituskaan, että sitä pystyisi niin kuin vaan ajamaan tuolla nurmikolla ja että se keräisi kaikki sinne. Vähän tuota, turha hias homma siihen, eikä tuolla nyt pikkulehet haittaa, mutta tuota, mikä minusta tässä on työllä, niin on tämä kasojen niin kuin tyhjennys. Että mikäs se tehtipuhaltimella ja haravalla on, niin kuin tehdään just muutama iso kasa sinne tänne, missä on. Kun sitten saisi ne vaan käydä konnella niin kuin imasemassa kyytti ja kanton mehtä, niin se olisi niin kuin itselle se paras ratkaisu. Tämäkin on auttanut, kun aikaisempina vuosina on tuolla kottikärillä, niin se on kottikäri niin äkkiä täynnä. Niin semmoista eestas ramppaamista. Vaikka ei sekä sinällään mitään tätä pahaa tämmöisellä nättinä syyspäivänä sitä tehdä, mutta mieluummin vähän nopeammin. Tän varmaan nyt lähdet tuota kehittämään tuota tuon pitemmälle. Tuli nyt testattu, että se toimii, niin kuin ylipäätänsä toimii. Ja myös, että miten se tässä niin kuin toimisi suoraan. Niin tuota, nytpähän on sekin nähty. Joo, me rupeen tässä jatkamaan lehtiä aion, niin katsellaan taas seuraavalla. Niin kuin moro.